Miesten salibandyliigan ottelu SPV Olson saatu päätökseen. SPV voitti maaliin 6-3 paikalla molempien joukkueiden päävalmentajat Olssin Eetu Vehanen ja SPV:n Tommi Koponen ja vierasjoukkueelta palkittu pelaaja Tatu Kiipeli ja SPV:ltä Mikko Kohonen. Aloitetaan pelaajien kommenteilla. Tatu, ota siitä mikrofoni. Tietysti lopputulos ei varmastikaan miellytä. Mitäs muuten olet pelistä mieltä? Joo, lopputulos ei miellytä, mutta pelattiin kyllä aika fiksua ja kypsää, varsinkin ensimmäinen erä. Toisessa erässä nyt vähän ehkä hättäiltiin, mutta ei sekään vielä ollut huonoa, eikä kyllä kolmaskaan erä, että ihan semmoinen fiksu peli ja näin, mutta en tiedä, jotenkin ei vaan saa sitten tehtyä niitä ratkaisuja, joilla sitten niitä maaleja saisi tehtyä. Joo. Kuitenkin piettiin kaveria aika lailla, ettei hirveitä vastahyökkäyksiä tullut, ja niistähän kaveria aika pitkältä edelleen. Ei mitään, ei lähtenyt siihen hurlumheihin. En tiedä. Niin, kaksi erää oli kuitenkin sellaista tavallaan aika passiivista peliä, pikkusen kolmannes eräs lähti aaltoilemaan. Miten se sun mielestä sopi teille? No, se sopii hyvin, että kyllä kaveri tekee niin hyvin niistä, jos ne pääsee 3-1, 3-2, että niitä lähdettiin välttämään ja sitten ehkä, en tiedä vältettiinkö liikaa sitten, että joku pikku naksaus pitäisi saada tuohon maalintekkoon, että ei olla oikein, no näissä häviöpeleissä ei monessa olla varmaan 4 enempää tehty, että siitäpä se, keksitään jotakin. Joo, taisi olla, että 3 edellisessä ottelussa kaikista olette tehnyt 5 maalia. Joo. Ja niistähän me nyt, no Ervi voitettiin. En edes muista niitä aiempia. Selvä, kiitoksia. Annetaan sitten Mikolle onnittelut tietysti voitosta. Kiitos. Mä kysyn sulta pelaajana, mentikö tänään sun mielestä kuitenkin enemmän tulos edellä? Kyllähän näitä aina pitää mennä tulos edellä näitä pelejä. Tämä on sen verran tiukka sarja, että jos se pääkoppa katoaa ja ei pystytä niin kuin joukkueena suorittamaan omaa suunnitelmaa, niin silloin käy niin kuin eräviikkareita vastaan. Että tää, niin, tänään pysyttiin suunnitelmassa koko ajan. Mikä se teidän suunnitelma oli? Puolustuksen kautta tiiviinä ja hyödynnetään kaverin virheitä sen jälkeen. Ja pallolla ei hölmöillä ja mieluummin pelataan syvän kautta sitä. Et, eli tietyllä tavalla niin kuin maksimoitiin se mahdollisuus onnistua ja minimoitiin virheitä. Ja siitä mentiin. Se pelihän alkoi osittain kääntyä. Ensimmäinen erä oli tiukkaa, todella tiukkaa, semmoista asemasotoa. Ensimmäisen erän loppuun ja toisessa erässä alkoi saamaan, ainakin meidän kenttä alkoi saamaan jo paikkoja. Ja kerkesi vähän jo itsekin muutaman hyvän vedon jälkeen tuskastua, että siellä oli aika mestari maalissa. Kyllä. Heitto tähän väliin, mutta sen jälkeen saatiin se peli hanskaan sitten. Ja kun päästiin johtoon, niin sitten pelattiin melko fiksusti sen johtoasemassa, että niin otettiin pois mahdollisuudet tulla sitten rinnalle. Niin, tietysti kun kahdessa edellisottelussa 26 maalia omiin, niin on selvää, että se lähdetään sen puolustuksen kautta. Minkälainen lähtötilanne se on? Niin kuin, meneekö se helposti niin, että se peli menee ehkä vähän varovaiseksi sitten kuitenkin? Ei se tänään ollut varovaista. Tänään me tehtiin asioita niin kuin suunniteltiin ja tehtiin joukkueena. Voin sanoa, että ne 2 edellistä peliä, mitkä otettiin turpaa ja huolella ja tuli niin kuin vasemmalta ja oikealta ja maaleja hirveästi omiin. Molemmissa oli tarkoitus pelata puolustuksen kautta ja olla aggressiivisia ja kovia, mutta ne meni yliyrittämisen puolelle. Ja sitten kun eräviikkareita vastaan, meillä oli vielä epävarmuus siinä vähän mukana, niin sitten kun epävarmana yliyrittää, niin sitten se on ton näköistä. Niin tänään me tehtiin sellaisia asioita, missä saadaan itseluottamus vähitellen kasaan ja hoidettiin homma kotiin. Selvä, kiitoksia. Onko lehdistöllä kysyttävää pelaajille? Päästetään pelaajat loppuverryttelyyn. Mä voisin sen sanoa kanssa, että semmoisen pikku naksun, kun voisi saada sulta, minkä säkin yhden vedon verit siitä jaloista sinne, niin se olisi ihan kiva juttu kyllä. Että ihan kivan näköinen maali oli sekin. Kyllä. Sitten Eetu. Pelin alku tosiaan varmaan meni niin kuin aika hyvin teidän käsikirjoituksen mukaan. Sitten pikkuhiljaa SPV alkoi päästä paremmin mukaan. Kyllä, eli me mietittiin, että mitä tylsempi peli, niin sitä parempi se on meille. Ja ekassa erässä oltiin aika kypsiä, oltiin aika fiksuja kokonaisuudessaan kaikilla 3 kentällä, että saatiin mun mielestä se pelin kuva juuri sellaiseksi, mitä haluttiin. Toisessa erässä sitten meidän keskelujen avauspelaaminen ja siitä, kun mennään hyökkäyspelaamiseen, niin siinä maltti loppu ylipäätänsä palveluissa tekemisessä ja
sitä kautta luovuttiin pallosta yksinkertaisesti liian helpolla. Et se oli monta askelta taaksepäin tuosta meidän pallosta pelaamista, mitä ollaan pelattu tällä kaudella ja aikaisemmin, että siihen en ole kyllä tyytyväinen. Tuli huono se toinen erä meiltä. Sitten jos miettii tuota kolmatta erää, niin pahimpaan mahdolliseen paikkaan tuli 4-2 maali. Meidän kannalta jouduttiin pikkusen avaamaan sitten pakkaa. Pelikuva oli kuitenkin tuommoinen melko passiivinen. Ja sitten kun miettii millainen joukkue on vastassa, niin se oli se viimeinen asia, mitä halutaan. Pari maalin johtoasema heille. Että 60 minuuttia niin ei millään ollut ehjää tänään, mutta paljon hyvää pelissä. Pystyttiin toteuttamaan osittain se meidän taktiikka, mutta ei kuitenkaan kokonaisuudessaan. Ja se kyllä harmittaa tällä hetkellä. No vähän ennen peliä ennakoitetaan. Lähteekö SPV pelaamaan millään kuin kaksi rökäletappiota ja ehkä vähän pelkäsit siitä, että siellä tiputetaan karvaus vähän alemmaksi, niin miten se, oliko se nyt, oliko tämä just sitä, mitä sä oletit, kun SPV lähtee? No se osuu kyllä nyt sitä kautta, että mitä mietinkin, että tulee melko matala. Kyllä me oltiin sitä vastaan harjoiteltukin, että miten halutaan pelata, että ei se ollut ongelma, mutta ennen kaikkea meidän omassa tekemisessä on vielä paljon asioita, mitä pitää treenata ja viedä eteenpäin, että tuosta otetaan enemmän voittoja. Selvä, kiitoksia. Sitten Tommy, myös sulle onnittelut voitosta. Kiitos. Kysyn nyt suoraan, että oliko tänään tärkeämpää saada se voitto vähän niin kuin keinolla millä hyvänsä? No totta kai. Että kyllä tänään oli niin kuin sanotaan, että koko joukkue todella paljon tarvitsi tätä voittoa. Että kyllä tässä on niin kuin kaksi edellistä peliä ollut niin rumaa pöllytystä, että vaikka meilläkin kokeneita kavereita ja näin, niin kyllä semmoinen syö niin paljon joukkuetta monella tapaa ja se on kuitenkin fakta, että me on harjoiteltu hyvin tässä koko ajan. Sitten kun peleissä on tämmöinen tulos, niin sanottu peli minä on sen jälkeen aika kateessa. Mutta tänään mä monta kertaa tämmöisessä tilanteessa kun ollut, niin se on tullut hyvin horjuvia askeleja. Tänään oli niin kuitenkin se hienoa nähdä, että pelisuunnitelmassa pysyttiin ja se usko kasvoi siinä matkan varrella ja loppujen lopuksi niin tuntui siltä, että nyt ei ollut sitten kuitenkaan hätää, että oikeastaan siitä, kun saatiin pelitasoihin, niin sen jälkeen niin kuin tuntui, että koko penkki sillä lailla niin kuin syttyi siihen, että nyt uskotaan tähän tekemisen loppuun asti. Mitäs nyt ajatellaan, jos mennään tästä nyt niin kuin eteenpäin, antaa tietysti tiettyjä juttuja. Onko tämä nyt sellaista peliä, mitä te haluatte pelata jatkossa? No puolustuspelin osalta kyllä. Et tietenkin se, että Sämppäreissä pelattiin kaksi peliä, viisi erää, puolustettiin aika samantyyppisesti. Sen jälkeen on lähdetty enemmän työstää asioita hyökkäyspään pelaamisessa ja näin. Ja sanoin, että tästä voi tulla vaarallinen retki ja itsekään tajunnut, että siitä tuli noin vaarallinen retki. Että se on sellaista tasapainoilua tosi pienistä asioista sitten kiinni ja näin. Mutta tämä on selvää, että salipäinen pelissä ei saisi päästä yli kolmeen maalia kyllä. Ja tänään pystyttiin siihen. Tietenkin tilanteiden ja pelivirtailun kannalta niin oli aika matala intensiteetti tässä pelissä, että se on selvää, että tässä sarjassa joudutaan pelaamaan sellaisia joukkoja vastaan. Ja Olssikin siihen pystyy, että pitää olla myös toisenlainen tapa sitten pelata, ja niissä me on epäonnistuttu nyt tässä eniten näissä peleissä, mitä on hävitty suuresti. Että kyllä meillä niin kuin työ jatkuu isosti siellä, että missään tapauksessa tuo nyt ei ole sillä lailla sitä, mitä halutaan pelata, niin koko kausi, mutta puolustuspelin osalta kyllä. No nähtiin kaikki, että hankkijoilla siinä jonkunlainen polvivamma. Tietysti toivotaan, että selvitään enemmän säikähdyksellä, mutta mitäs Julius Kivimäki ekan erän jälkeen ei enää pelannut? No joo, siis tämä on just tällaista, niin kuin sanoin, niin joukkue tarvitsi tätä voittoa ja Jullu itse koki siinä, että nyt ei tänään tartu. Ja me sovittiin sitten, että nyt ei tartu, niin mennään näin päin. Okei, selvä. Sitä tosiaan vähän tuossa selostamossa mietittiin, että tuliko joku loukkaantuminen vai? Ei, kyllä niin kuin tässä on vuosien varrella aika paljon menty maalivahtien kanssa sillä, että myös siellä sitä niin kuin omaa ajattelua halutaan ruokkia, että jos on sellainen tunne, että ei tartu, niin sen takia niitä ukkoja vähän enemmän kuin yksillä, että pystytään sitten pelaamaan. Hannesen pelasi hienosti, yhden taisi päästä. Joo, selvä. Kiitoksia. Onko lehdistöllä kysyttävää valmentajille? Selvä, kiitoksia ja muuta kuin Olssille turvallista kotimatkaa, tsemppiä jatkoa ja SPV:lle tsemppiä. Kiitos.